Hello, hello! Se on kuulkaa taas se aika vuodesta, kun on hypätty lentokoneeseen, napattu kyyti tänne rapakon toiselle puolelle, tarkemmin sanottuna San Franciscoon, eli aika Ignite läpikäynnin Ignite-uutisten ensimmäisen päivän jälkeen. Ja nyt ollaan tosiaan San Franciscossa, ja koska meillä on Netoksessa tänä vuonna teemana se, että me tuodaan tuliaisena tulevaisuus, niin ainut tapahan aloittaa tää Ignite Speak on istua Veimon kyytiin ja nauttia täysin kuskittoman auton kyydistä. Näitä täällä San Franciscossa aika paljon pyörii. Mutta tosiaan tänään on startattu Ignite virallisesti keynotein muodossa ja käydään seuraavassa tiiviissä paketista taas totutusti vähän läpi, että mitäs kaikkea meille sieltä tulikaan. Hyppää siis kyytiin, nappaa kuppi kahvia, nyt mennään. Eiköhän aloitella niistä perusjutuista siis. Se mielenkiintoinen huomio keynoteista tällä kertaa on se, että Satya ei ole puhumassa, eli koko laitoksen tai laivan toimitusjohtaja ei näkynyt, vaan keynoteista vastasi Judson Althoff, joka on kaupallisen bisneksen toimitusjohtaja. Sillä on joku hienompi englanninkielinen nimi, jota en nyt tähän hätään muista. No, siellä on osallistujia Judsonin mukaan noin 20 000 paikan päällä ja 200 000 linjoilla, eli koko ajan on kasvettu lähemmäksi niitä Orlandon kultaisia vuosia, mitä moni niin haikeasti muistelee. No, se siitä. Lähdetään kahlaamaan, mitä keynoteissa saatiin aikaan, mitä kaikkea meille sieltä tulikaan. Ja ei varmaan tule yllätyksenä, niin isoin juttu kaikissa oli AI ja vielä kerran AI ja agentit. Laaja rintama AIta, joka puolella AIta, siellä täällä AIta. Mutta se, mikä tulee kaikille osallistujille selväksi, on se, että nyt ratkotaan niitä tulevaisuuden bisneksen tekijöitä. Ratkotaan sitä, mistä yrityksistä tulee frontier firm, eli edelläkävijä yritys, jos sen jotenkin auttavasti yrittäisi suomentaa. Osa yrityksistä pelkää mokia, eikä sen takia tee mitään, ja osa yrityksistä ei taas tee mitään ja jää sen takia jälkeen. Tämä on se yhtälö, jota meidän pitäisi globaalissa yritysmaailmassa tällä hetkellä ratkaista. Miten me saadaan teknologiat käyttöön ja miten se tehdään fiksusti. Mutta se siitä, katsotaan vähän nostoja, mitä sieltä tuli. Yksi asia on Agent 365, ja Agent 365 on käytännössä portaali tai osa hallintaportaalia, mikä auttaa meitä jatkossa hallinnoimaan agentteja. Kun tulevaisuudessa agenttihan on kuin mikä tahansa käyttäjä. Sillä löytyy presenssiä Entrasta, sillä löytyy purvievi-juttuja ja se näkyy myös tietyllä tavalla Defenderissä. Agent 365 tuo meille yhdistetyn kokemuksen siihen, millä tavalla me niitä agentteja jatkossa hallinnoidaan. Me nähdään kaikki meidän agentit, me voidaan vaikuttaa niihin pääsyhallintaan, me voidaan visualisoida agentteja, miten ne menee, miten liikkuu data ja mihin kaikkialle ne huutelee. Me pystytään tekemään esimerkiksi tietoturvajuttuja siihen, havainnoimaan, tutkimaan, tekemään poikkeuksia ja muita. Ja tämä on muuten mielenkiintoinen kuvio, nimittäin tätä me jo tällä hetkellä vähän plänätään pidemmälle ja kuulette lisää, mitä me tullaan agenttien valvonnan osalta tässä ensi vuoden alussa tekemään. Mutta summa summarum, Agent 365 ajatus on se, että me saadaan oikeasti ne agentit hallintaan ja me hallitaan agentteja kuin me hallittaisiin ihmisiä. Tämä on iso juttu ja tulee muuttaa tapaa, miten me tehdään ylläpitoa noissa ympäristöissä. Toinen juttu on Copilot-chatti. Eli Copilot-chattihan on meidän maksuton kaveri. Eli silloin kun meillä on 365 lisenssit olemassa, saadaan myös käyttää Copilot-chattia. Niin ensi vuoden ensimmäisen puoliskon loppupuolella, tai sanotaan taisi olla ensimmäisen kvartaalin loppupuolella, niin Copilot-chat laajenee ja Copilot-chat tulee maksutta käyttöön. Oli se Outlook, Word, Excel ja PowerPointia. Tarkoittaa suomeksi sitä, että nyt organisaatiot, jotka ei tällä hetkellä pysty investoimaan täysin Copilot-lisensseihin, niin se työ sen Copilot-chatin käyttöönottoon kannattaa jo aloittaa, koska te tarvitsette sitä. Te saatte sen käyttöön ensi vuonna vielä laajemmin. Teille tulee paljon hyviä maksuttomia tekoälyominaisuuksia, mitä te voitte suoraan hyödyntää siinä arjessa. No, sen lisäksi kun puhutaan agenteista, niin agentteja oli paljon siellä, täällä, vaikka ja tuolla, niin Wordiin, Exceliin ja PowerPointiin totta kai tulee omat agentit, jotka pystyy auttamaan siinä sisällön luomisessa vielä aiempaa paremmin, ja ennen kaikkea ne pystyy tekemään sitä Copilot-chatista. Eli pystytään silloin sen jälkeen sieltäkin sitten luomaan niitä tiedostoja mukavasti, ja samoin niille tulee uusia kyvykkyyksiä. Mutta sellainen asia, mitä mä itse odotan, kun kuuta nousevaa, on Agent Mode PowerPointissa, Excelissä ja Wordissä.
Excelin Agent Modehan on jo saatavilla, ainakin osassa ympäristöjä, ja se on tapa työstää, tehdä Exceli, joka muuttaa työn tekemistä merkittävästi. Meidän Karoliina sanoi, että se on aivan mahtava, hän on tykästynyt siihen, ja tähän on tulossa nyt Excelin osalta lisää leluja tulevaisuudessa, ja samoin agenttimoodi tulee saataville PowerPointiin, Wordiin ja aivan varmasti myös muualle. Sitten Microsofti puhuu WorkIQsta, ja WorkIQhan on tietyllä tavalla se älykäs kerros siellä Microsoft 365 Copilotin takana, ja totta kai myös samaan aikaan agenttien takana. Eli se on tietyllä tavalla se muisti, joka muistaa keskusteluja, kontekstia, tietää ihmisen, tietää miten ihminen puhuu, tietää miten se ihminen käyttäytyy, mitä se viestii. Ja se on se kaikki äly siellä konepellin alla, mikä tulee auttamaan meitä siinä, että me saadaan entistä paremmin personoituja vastauksia, saadaan entistä parempia ohjeita ja muuta siltä tekoälyltä. Tätä kutsutaan WorkIQksi ja siitäkin ihan varmasti tulevaisuudessa lisää. No, sitten kaikille Business-sarjan käyttäjille siellä hyviä uutisia. Vielä joulukuussa pitäisi tulla saatavilla Microsoft 365 Copilot for Business, tai Copilot Business taisi olla se virallinen nimi. Eli yrityksille, joilla on se alle 300 käyttäjää, ja jotka käyttää esimerkiksi Business Premium-lisenssejä, niin tulee saataville oma Copilot-lisenssi, joka on jenkkihinnoilla noin 21 taalaa, eli jonkun verran edullisempi kuin se täysverinen Copilot-lisenssi. Tai täysverinen, sama Copilot-lisenssi sen pitäisi olla, se on vaan vähän edullisempi, jotta saadaan sitten pienempiäkin yrityksiä mukaan kyytiin. No sitten muita sellaisia nostoja, joista on syytä jutella tai jotka jäi omille verkkokalvoille, piirtyi tuossa keynoteissa. Niin Copilottia saa jatkossa tehtyä ryhmäkeskustelussa, voi tuoda niitä sinne. Teamsin kanava-agentit saa yhteyksiä muualle, pystyy tekemään paljon muuta. Admineille, Teams-admineille, SharePoint-admineille omaa agenttia ja niin edelleen. Outlookiin lisää kyvykkyyksiä, se vihdoinkin selkeytyy, sitä agentista toivottavasti, tai Copilotista se Outlookin yhteydessä tulee vihdoinkin sellainen, että sillä tekee jotain. Äänituki on totta kai saatavilla Copilotissa myös yrityspuolella. Oli Soracax-integraatio, jolla voidaan tehdä videoita ja saadaan esimerkiksi sinne kontrollia siihen, että yrityksen brändi ja muu säilyy. Copilot Notebooksiin tuli lisää juttuja ja niin edelleen ja niin edelleen. Sama homma, Copilot Studio, PowerAppsiin, lisää leluja. Vibe-codingin suuntaan mennään myös Mikkispatassa, eli jatkossa niiden omien sovellusten tekeminen on entistä helpompaa. Ja niin kuin oot huomannut, niin sitä tavaraa on tullut ihan valtavasti. Meillä on vielä muutama asia, jotka mä haluan käydä läpi. Meillä on vielä pikkuhetki tätä matkaakin jäljellä. Kiivitään täällä just näitä San Francisco jyrkkiä katuja. Eli mennään seuraavaksi vähän security-aiheisiin. Mitä siellä securityssä tapahtukaa? Ja pakkohan on se security aloittaa siitä, mikä on mun mielestä päivän paras, vihdoinkin niin sanotusti julkitullut tieto. Eli jatkossa Security Copilot laajenee E5-lisensseihin ilman lisämaksua kaveriksi. Tap, erinomainen uudistus, aivan loistavaa. Suomeksi sanottuna, 1000 E5-lisenssillä organisaatio saa käyttöön 400 SCUta eli Security Computing Unitia, ja se skaalautuu ihan suoraan siitä sitten aina tällaisissa pumpseissa. Esimerkiksi 400 E5-lisenssillä saa 160 SCUta kuukausitasolla käyttöön. Ja sen lisäksi Security Copilottiin valtavat määrät lisää agentteja, lisää kyvykkyyksiä, lisää nopeutta ja niin edelleen ja niin edelleen. Sivutaan näitä myöhemmin tulevissa blogeissa lisää. Kaiken kaikkiaan loistava, tervetullut uudistus. Tällä Security Copilotin rooli tuolla ekosysteemissä muuttuu merkittävästi. Samoin agentteja on tulossa Intuneen, on muun muassa Police Configuration agenttia, Device Offboarding agenttia ja niin edelleen. Ja niitä agentteja tulee myös Defenderiin, esimerkiksi posturehallintaan, posture-tekemiseen lisää. Ja sitten sellainen vielä, mikä Sekusta tarttuu tonne verkkokalvoille, niin esimerkiksi Entraan tulee synkattujen paskiin tuki. Eli jatkossa paskiita voidaan synkkailla Applesta, Googlesta ja OnePasswordista, ja ihan varmasti tuki laajenee muihin. Mutta koska meillä on rajoitettu 10 minuuttia, niin me ei ihan hirveästi ehditä enää tänään muuta. Ja näin on. Ensimmäinen päivä vedetty taas nippuun. Ja mikä tässä kaikessa on parasta, niin näyttää siltä, että Veimokin on löytämässä perille. Eli tässä kohdassa käydään pikkasen hotellilla lataamassa akkuja ja sitten sen jälkeen siirrytään iltaaktiviteetteihin. Kiitos kun olit kuulolla. Nappaa koppia meidän webinaareista, muista netoksilaisista. Me ollaan täällä just sua varten kertomassa sulle, mihin maailma on menossa, miltä se tulevaisuus näyttää ja niihin nämäkin tuliaiset sitten liittyy. Hei, kiitos. Aivan mahtavaa, että olit kyydissä.
tässä. Me saavuttiin Veimon kanssa juuri tällä hetkellä perille. Tarkoittaa siis sitä, että ei muuta kuin kiitetään AI:ta, mitä liian robotteja ja muita siellä on kyydistä, ja palataan asiaan. Kiitos ja moi!